Oi. Oi. Vettä. Lisää vettä. Oi, se ei ollutkaan vettä. Se oli väärä pullo. Oi. On teltta paloi. Repönen täällä päivää. Oliko näissä teltoissa vakuutuksia? Oi, ei ollut vai. Minulla on teltta aivan hiilenä ja pitäisi Muurameen keritä sukujuhliin. Ja asuntovaunu vai? En minä enää mitään käytettyä rupea ostamaan, koska taas minä kuitenkin nenästä vetävät. Ja uuden veroinen vai? Jaa, no siinä tapauksessa joo. Joo, no siinä tapauksessa sitten joo. Voi että, hieno asia, joo. Kyllä minä asuntovaunun tarvitsen. Moro! Tässä tää se uuden veroinen vaunu nyt on. Jaa, Kukkosen pojat taas asialla. Tuohan ihan selvästi näyttää siltä, että siellä ei ollenkaan uuden veroinen. Mitä sä Röpönen selität? Uuden karhea Sprite-alppinen. Ja hinta on vaan vajaa 8 tonnia. No mutta minähän saisin Lindholmilta uuden veroisen tuohon hintaan. Et sä mitään sieltä enää saa. Ne on lopettanut vaunujen myynnin. Meillä on nykyisin monopoli. Ai, ei kai. Minä lupasin olla Muuramessa uudella vaunulla sukujuhlissa. No onhan siinä Röpönen vähän roipetta ja rapaa kyleissä, mutta se on aivan uuden veroinen sisältä. No en minä kyllä nyt teihin oikein taida luottaa. Mitä? Hei, jos Kake sanoo, että se uuden veroinen sisällä, niin kai Kake se paremmin tietää kuin sä, joka vaan luulet, että se on läävä, mutta et kuitenkaan tiedä, koska se on Kake, kuka se fiksus, eikä sä. Niin, et nyt se nimi vaan Röpönen paperi ja vaunu on sun. Jaa, en minä tuota nyt oikein kyllä tiedä. Mitä? No katsotaan sit sisältäkin. Nyt Röpönen se nimi paperi. Minusta kyllä tuntuu, että tässä nyt on jotain selvästikin mätää. Ei tässä mitään mätää. Mennään sit koeajolle, jos et muuten usko. Jaa, no sitten. No niin, vai niin, oi. Kyllähän ne pojat minulle meinasi ihan hyvän vaunun kuitenkin myydä. Ei tässä ole koko päivää aikaa jäädä Röpönen hieroon. Ostat sä sen vaunun vai et? Lähdetäänkö me hakemaan pankista se 8 donaa vai onko sulla sukavarressa? Kyllähän minulla aina sukavarressa sen verran hyviä ostoksia varten. Joo, tää on ihan hyvä. Nyt se nimi vaan paperiin. No niin. Ettehän te minua tänne voi jättää. Totta kai me voidaan. Ei me olla mitään taksifirmaa, sopimuksessa lue mitään kotiinkuljetuksesta. Oi, ei niin. No, onneksi minulla on makkaraa mukana, niin ei tarvitse täällä nälissään olla. Ai, tais makkarat kärähtää. Ai, minua koskee. Ai, tais makkarat kärähtää. Ai.